No niin, nyt tutustumme hieman palveluohjauksen maailmaan. Meillä on täällä haastateltavana palveluohjaaja Arja Tirronen. Hei vaan. Kiva, kun pääsit mukaan. Kiitos. Ja erityislapsen vanhempi kokemusasiantuntija Vilhelmiina Pietiläinen. Hei. Ja olemme Mikkelin Omatorilla. Omatori tarjoaa sosiaali- ja terveyspalveluja ja toimintaa yhteistyössä julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin toimijoiden voimin. Ja palveluohjaaja auttaa asiakkaita löytämään ja hyödyntämään heille sopivia sosiaali- ja terveyspalveluja. Ja kohta kerrotkin sitten Arja lisää tästä omasta työstäsi. Eli kertoisitko, missä työskentelet ja mitä työhösi kuuluu? Joo, olen tosiaan Arja Tirronen ja palveluohjaajana täällä Etelä-Savon hyvinvointialueen vammaispalveluissa ja tarkemmin vielä eteläisen alueen tiimissä. Ja mä olen Vilhelmiina Hinttula-Pietiläinen. Mä olen tosiaan Virike ry:n koulutettu kokemusasiantuntija ja mun alat on nepsylapsen vanhempana toimiminen ja sitten mielenterveys. Joo. Ja minkälaista työtä se palveluohjaus on? Mitä kaikkea siihen työhön kuuluu? Joo, eli palveluohjaushan on hyvin monialaista työtä, eli täällä neuvotaan, ohjataan, opastetaan ja autetaan palveluihin hakeutumisessa ja mitä hakemukseen tarvitsee liittää. Eli tehdään myös palvelutarpeen arviointia, mikä on aika keskeinen siinä palvelujen aloittamisessa. Tärkeänä osana minä pidän täällä työskentelyssäni myöskin semmoista niin kuin jo palveluihin tulleiden asiakkaiden kohdalla, niin se seuranta on erityisen tärkeää. Ja ylipäätään se kuuntelu, perheiden asioiden kuuntelu ja se, että on niin kuin perillä heidän tilanteestaan ja myöskin on ajan tasalla myöskin niistä palvelutarpeista. Et sen takia se seuranta on äärettömän tärkeää niissä palvelutilanteissa. Joo. Ja sinulla, Vilhelmiina, on erityislapsi ja teillä varmaankin on paljon kokemusta palveluohjauksesta, eikö totta? No, itse asiassa palveluohjaus on varmaan suurin piirtein ainoa palvelu, jota meillä ei ole koskaan ollut. Että vaikka nyt 15 vuotta ollaan kuljettu paikasta toiseen ja sitä palveluohjaajaa olisi todella tarvittu. Mä aikoinaan lopetin laskemisen, kun totesin, että yli 100 ihmisen kanssa oltu näissä lapsen asioissa tekemisissä. Ja palveluita löytyy niin paljon, että mä listasin niitä paperille, niin 2 puulaa A4 tuli ranskalaisilla viivoilla. Ja siinä sitten kun kävi lopulta niin, että aina vaan lisättiin palveluita miettimättä, että tarvitaanko niitä kaikkia oikeasti. Ja sitten lapsi väsyi ihan valtavasti, minä väsyin valtavasti. Meidän kohdalla se tilanne ratkesi siinä, että me vaihdettiin paikkakuntaa ja aloitettiin puhtaalta pöydältä, mutta me oltaisiin todella tarvittu joku, joka olisi sanonut, että hei nyt katsotaanpas ihan alusta, että mitä me tehdään teidän kanssa. Ja tähän täydentäisin just sitä, että mikä merkitys sillä palvelujen koordinoinnilla on tässä. Että on joku oma työntekijä nimettynä, kuka sitten koordinoi niitä palveluja. Kyllä, ja niin kuin huolehtii siitä, että myöskin sitten, että kun on erilaisia yhteistyötahoja, kenen kanssa asiakasperheet on tekemisissä, niin se palveluohjaaja myöskin voi olla semmoinen yhteyshenkilö suhteessa heihin. Eli ei ole se, että on siellä niitä satoja toimijoita ja siinä perheet väsytetään tavallaan sillä toiminnalla sitten. Että sillä on hirmu iso merkitys, että joku koordinoi sitä kokonaisuutta. Ehdottomasti. Eli tällaista koordinointia olisitte tarvinnut ja se olisi keventänyt teidän perheen elämää. Kyllä varmasti. Kyllä. No Arja, mitä on huomioitava, kun työskennellään usein haavoittuvassa asemassa olevien ihmisten kanssa yksilöohjauksen työotteella? Eritoten tärkeää on semmoinen, että kunnioitetaan jokaista yksilöä, perhettä ja otetaan niin kuin heidän oma tilanteensa huomioon. Jokainen tarina on oma tarinansa ja siihen pitää perehtyä sillä lailla. Ei voida niin kuin tietyn sapluunan mukaan lähestyä niin kuin jokaista, vaan meillä pitää olla aina se yksilöllinen työote siellä taustalla. Ja tavallaan mä aina sanon omassa työssäni, kun neuvon kollegoitanikin, niin sanon, että aina pitää niin kuin puhua
perheiden kielellä, Joo. asiakkaiden kielellä, että osata niin kuin tavallaan sillä lailla tutustua perheisiin, että sä olet niin kuin jyvällä myöskin ihan tunnetasolla niistä asioista, eikä pelkästään vaan se, että sulla on joku tietopaketti ja sulla on kaikkea mitä tarjota, vaan sun pitää osata kohdata ihmiset myöskin niin kuin, ja osata, koska monesti joutuu kuuntelemaan, ei joudu, vaan saa ja voi kuunnella perheiden tilannetta. Ja siihen voi liittyä niin monenlaisia tunneasioita, mihin sun pitää osata tavallaan niin kuin käyttää sitä omaa työskentelyotetta. Tämä on just, sä puhut hirveästi semmoisia asioita, mitä mä olen niin kuin nähnyt tämän oman polkuni aikana. Eli musta olisi kaikkein tärkeintä on se, että työntekijä oli sitten mikä tahansa titteli, kohtaisit ihmisen ihmisenä. Ja kannattaa muistaa myöskin se, että me tunnetaan meidän asiat kaikista parhaiten. Eli me ollaan sen oman tilanteemme asiantuntijoita. Aina asiakas ei osaa välttämättä sitä niin helposti sanoa, mutta siinä tulee sitten teidän ammattitaito löytää se olennainen tieto sieltä kaiken seasta. Kyllä. Eli ymmärsinkö oikein, että semmoinen empatiataito olisi? Se on ihan ykkösasia, se empatiataito. Kyllä. Ja ylipäätään se, että siis vuorovaikutus, tässä työssä tarvitaan hyvin vahvaa vuorovaikutustaitoa. Eli se tavallaan just se, että sä osaat kohdata ja just osaat kohdata yksilötasolla ihmiset, ja nimenomaan ihmisen ihmisenä. Eli se on ihan totta, että vaikka sulla on se oma titteli siellä taustalla, mutta sun pitää kumminkin heittää siinä vaiheessa se silleen, että sä osaat kohdata sen inhimillisellä otteella sen ihmisen ja perheiden tilanteen, koska monesti kun tullaan palvelujen piiriin, niin ihmisten tilanteet voi olla todella siellä voi olla paljon väsymystä ja siellä voi olla paljon semmoisia kuormittavia tekijöitä ja asioita, mitkä et perheet ei jaksa enää ylimääräisiä ponnisteluja. Et sulla pitää tavallaan olla sitä hallintaa niin kohtaamisessa kuin niissä palveluissa ja palvelujen järjestämisenkin suhteen. Semmoinen vielä, mikä mulle tulee mieleen, on myöskin se, että uskaltakaa ajatella laatikon ulkopuolella. Et joskus joku palvelu voi tuntua ihan hassulta, mutta se jossain tilanteessa voi olla oikein. Meillä ehkä kaikista eniten auttoi semmoinen, kun kerran viikossa aamulla puoleksi tunniksi tuli työntekijä herättämään lapsen kouluun. Se rauhoitti ihan älyttömästi meidän elämää ja semmoinen tosi pieni oivallus, että voitaisiinko me tehdä näin. Ja sitten se vaikutus oli valtava. Ja tähän haluankin täydentää just sen, että niillä tämmöisillä vähän luovilla ratkaisuilla voi sitten säästyä monilta raskailta palveluilta. Eli pitää olla just tätä luovaa ajattelua siinä, mitkä pystytään sitten palvelun järjestäjän näkökulmasta kumminkin järjestämään. Tietysti on rajallinen määrä, mitä voidaan järjestää, mutta se, että joskus pienellä asialla voidaan korvata monta isoa ja raskaampaa asiaa. Kyllä. Ja se voi ratkaista monta tekijää siinä perheessä. No, palveluohjauksessa ja niin kuin teidänkin perheen tapauksessa niin tehtiin yhteistyötä aika moniin eri palvelutarjoajien kanssa. Olisi kiinnostavaa kuulla, Vilhelmiina, että millainen teidän perheen palveluverkosto on? Nyt mä joudun ottamaan ihan täältä muistilapun, koska mä en näitä ulkoa muista millään, mutta että tämmönen on lista. Perhetyö, perheneuvola, lastensuojelu, tapaamispaikka Esikko, oheishuoltajuus, yökylä, tukiperhe, kaveritaitojen ryhmä, toimintaterapia, lisäkäsiä Eskarissa, psyksairaala, avohuollon sijoitus isovanhemmille, koulussa pienryhmä, ensin tavallinen, sitten varsinainen pienryhmä, lastenpsykiatrinen, nepsyvalmennus Autismiliiton kautta, yhteensä 7 kuukautta perhekuntoutusta, avohuollon sijoitus vastaanottokoti Kanervaan, tehostettu perhetyö, lääkehoito, henkilökohtainen avustaja koulussa, lapsiperheiden ennaltaehkäisevä perhetyö, sairaalakoulu avopaikalla, nuorten psykiatrinen, perheterapia isovanhemmille, tukihenkilö, Aamu Matias, meidän rakas ihminen, nepsyvalmennus, spesia,
lääkehoito ja vammaispalvelu. Ja nyt sitten kun lapsi on aikuistunut, niin meillä on lääkehoito, on erityisammattioppilaitos, toimintaterapia, aikuisten psykiatrinen ja vammaispalvelu ja kohta sitten TE-toimisto tulee mukaan. Aikamoinen. Miten palveluohjaaja selviytyy tällaisessa palveluviidakossa? No palveluohjaajalle tietysti on eritoten tärkeää, että tuntee nämä yhteistyötahot. Ja palveluohjaajan yksi aika merkittävä työskentelyote on myöskin se, että osaa käyttää niitä asiantuntijoita sen oman työn ohella siinä rinnalla. Eli monestihan me tehdään niin kuin hyvin moniammatillista yhteistyötä. Palavereissa voi olla eri tahoilta ihmisiä. Eli siellä voi olla asiantuntijoita, voi olla kuulopuolelta, kuntoutusohjaajan näkö- tai neuropuolelta. Ja ne on semmoisia, mitä tarvitaan tässä, koska ihan palveluohjaaja ei voi eikä hallitse kaikkia erityisalueita. Ja siihen rinnalle tarvitaan niitä, mutta se mikä on keskeisintä, niin palveluohjaajan pitää osata hyödyntää niitä. Ja se on semmoinen asia, millä on iso merkitys myöskin sitten taas palvelujen järjestämisen suhteen. Ja se, että tulee ne oikeanlaiset palvelut, oikein kohdennetut palvelut asiakkaille. Mites perhe selvisi sellaisessa palveluviidakossa? Perhe ei meinannut selvitä, että oli lähellä uppoaminen kyllä, mutta että onneksi sitten tosiaan niin meillä se paikkakunnan vaihto oli semmoinen, että kun aloitettiin puhtaalta pöydältä, niin sitten keveni taakka ja päästiin semmoisen, että ollaan oikein hyvässä tilanteessa nykyään. Joo. Mahtavaa. No, olen ymmärtänyt, että palveluohjaajan tehtävän saattaisi kuulua myös edunvalvontaan. Joo, edunvalvontaahan on vähän kahtalaista. Eli jos puhutaan taloudellisesta edunvalvojuudesta, niin sehän taas liittyy siihen, että päämiehellä pitää olla edunvalvoja niin kuin asetettuna siihen ihan mandaatti siihen taloudellisten asioiden. Mutta palveluohjaajan näkökulmasta edunvalvoja taas on sitä, että niin kuin huolehtii sen jokaisen perheen tai yksilön niin kuin palvelutarpeen mukaisten palvelujen toteutumisesta, että tavallaan valvoo niin kuin asiakkaiden palvelujen toteutumisen näkökulmasta sitä edunvalvojuutta. Et mun mielestä se on aika oleellinenkin osa tässä niin kuin asiakastyössä. Elikkä on niin kuin asianajajan roolissa. Hän on niin kuin suhteessa niin kuin palveluihin, että asiakas saa oikein kohdennetut palvelut, että ajaa niin kuin asiakasperheiden etuja siinä suhteessa, että perheet saa ne oikein kohdennetut palvelut, koska näinhän voi olla, että sit kun niitä palveluja on sellaisia, niin kuin tässäkin oli lista toimijoista, niin siellä voi olla paljon sellaisia palveluja, mitkä ei taas tuekaan sitä perheen tilannetta. Eli sitten tavallaan se on niinku se edunvalvojuuteen liittyvä asia sitten palveluohjauksen näkökulmasta. Kyllä. Asianmukaisia palveluja sitten. Kyllä. Joo. No hei, minkälaisia terveisiä haluaisitte lähettää tuleville sosionomeille? Mihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota, jos on kiinnostunut palveluohjaajan työstä? No, mä haluaisin ensinnäkin sanoa, että olette valinnut ihan älyttömän upean ja haastavan alan opiskella ja olette niin kuin valtavan tärkeää työtä pääsette tekemään. Että kaikista tärkeintä mun mielestä on just se, että kohtaatte ihmiset ihmisinä ja sitten myöskin kun te olette tämmöisessä ammatissa, niin tulee semmoisia tilanteita, että asiakkaalla voi olla todella paha olla ja on just ollut vaikka kuinka monen ihmisen kanssa ja tekemisessä ja muuta, niin älkää antako mennä ihon alle se, jos asiakas ei aina ole kaikista kohteliaimmalla tuulella. Kyllä, joo, ja työhän on äärettömän monipuolista ja yksikään päivä ei ole toisen kaltainen. Ja sitten se, että tässä saa niinku myöskin sitä itsenäistä työskentelyä toteuttaa ja sitten tässä kuitenkin on tärkeä osa, että olet niin kuin työyhteisön jäsenenä ja se, että tämä moniammatillinen yhteistyö eri tahojen kanssa, mä koen, että ne on hirveän tärkeitä asioita ja tämä on just nimenomaan tärkeää tämä, että opitaan kohtaamaan ja mun mielestä se lähtökohta työlle on se, että kohdataan se ihmisen kohtaaminen, että sä kohtaat niin kuin ihmisen ilman ennakkoasioita, että sä niin kuin kohtaat sen ihmisen ihmisenä
ja lähdet siitä liikkeelle. Ei niinku, etkä mene millään valmiilla sapluunalla, niin kuin tuossa alussakin sanoin. Et tärkeää on se eettinen näkökulma, että tiedon lisäksi se eettisyys ja inhimillisyys ja empatiakyky ja vahvat vuorovaikutustaidot, niillä pääsee aika pitkälle. Kyllä. Kiitoksia Vilhelmiina ja Arja. Tämä oli arvokas kohtaaminen. Ja kiitos Mika.